Se on morjesta. Nyt lähdetään sitten Carabao-kappiin ja ensimmäinen valioliigajoukkue vastaan, eli Brentfordi. Nyt on hauska nähdä miten näitä vastaan sitten tullaan tässä pärjäämään. Taisivat olla 13 tällä hetkellä valioliigassa, eli ei edes mikään häntäpääjoukkue. Joten tää on nyt jo tämmöselle kakkosliigan, missä me ollaan, niin joukkueella jo aika kovan luokan peli, ja tämmönen Tarvasjoen ja pikkuseura, niin voi olla kohtuu pulassa. Katsotaan vähän, minkä näköistä joukkuetta siellä Brentfordilla on tarjolla. On mulle aika, en ole seurannut nyt taas oikein elämän valioliigaa silleen, niin ei ole kyllä tullut Brentfordia. Luulin itse asiassa, että ne on jossain championshipissa tai jossain, mutta Alvaro Sorensen. Ei nyt mitenkään kovin nimimiehiä silleen meikäläiselle. Muutama nimi tuolta silleen pomppaa esille, mutta mä luulen, että aikaslailla mennään niinku puolustustaktiikalla kyllä nyt sitten. Mites tänne kutsuttiin kaveri noin? Nyt Kamara on vähän tolle jalka painaa edellisestä matsista. En älynyt sitä silloin katsastaa, niin olisi voinut sitä säästellä siellä edellisessä matsissa, mutta tästä voi olla, että tästä tulee meidän ensimmäinen tappio, ja tästä voi tulla, että tästä tulee aika isokin selkäsauna. Olisi se ihan huikeeta pystyä niin kuin vähän edes näitä vastaan pärjäämään, mutta ei oikeastaan luotto kyllä kauhean kova ole. No mitä vielä? Mitä vielä? Ja kuka muu kuin Kamara? On se huikee äijä. Ja yksin sieltä taas, ja aivan mieletön veto. Kamaras tulee uusi pukki kyllä, vaikka ei hyökkää ja olekaan. Nyt on kyllä sit Brentfordi. On ihmeissään, että mikä sieltä tulee. Suomen Tarvasjoelta iskee joku taru ja tulee. Ja Fati pääsee irti sieltä nyt. Ei sieltä nyt, ei ihan riittänyt. Jensen. Josh Da Silva. Good use of advantage by the referee. Excellent defending. Kamara. Oh, nice ball over the top to Chase. No. Voi voi, mutta oltiin todella lähellä 2-0, huomattavasti lähempänä, kun vastustaja on ollut edes meidän 16 rajaa, että paitsi nyt heti sieltä isketään sitten, mutta ei sieltä tullaan, ja nyt nätisti pallo pois, ja nyt tulee pientä Häslinkiä. Nyt ei ole Kamara omalla paikallaan, ja sieltä tullaan heti sitten
Nyt tullaan vaarallisesti, nyt tullaan vaarallisesti. Mutta siitä kylmäviileesti maalivahdin kautta. No nyt on pahasta paikkaa. Nyt on todella pahasta paikkaa. Well, a brilliantly executed free kick. So near, Stuart. Well, he'll have practiced that time and time again. It's a fantastic bit of technique. Kattokaa miten heti kun on valioliigajoukkue, niin miten painaa päälle. Todella isoissa ongelmissa koko ajan. Can they create something from here? Jensen. Toistaiseksi hyvin pystytty puolustamaan, mutta kyllä nyt aika ongelmissa oltu. Tällä menolla kyllä niin kuin omissa heilahtaa, se on ihan päivän selvä homma. Ihan hirveitä suorituksia suoraan sanottuna. Ja kattokaa mikä Kamaran syöttö. Ei. Ei. Näistä tehdään maali. Mitä sä Fati teet? Josh da Silva. Pablo Aguilar. Good looking ball. Tuli hyvä puolenvaihto kyllä. Oi. Hyvin tulee maalivahti. Ei kyllä nyt. Tuli kyllä ehdottoman tärkeä se avausmaali siihen saada, koska me ollaan näin pulassa täällä. Ja jälleen se on muuten Kamaran syöttö, mikä sieltä tulee. Nyt on maali. Onko skyttä? Suomi-pojat pistää nytte kyllä Brentfordia täällä tällä hetkellä kyllä halvalla. 2-0. Peli ei ole pätkääkään omassa hallussa. Maalipaikkoja on ollut 3-4 maaliin, mutta Ja nyt oletaan ole sitten siinä tilanteessa, että siellä on vastustajalla oikeasti jo pikkuhiljaa kiire. Pistetään tommonen kilpikonnan puolustusvaihde päälle tässä loppupelin ajaksi, niin yritetään vaan pitää palloa hallussa eikä hölmöillä, niin oi, siinä oli nätisti muuten jalkojen välistä päästi. Todella siististi päästi tulemaan sieltä. Oho. Almost at half time and they're making home advantage count, I think it's fair to say. Stuart, your thoughts? Well, they're dominating this first half. Their approach play, their cleverness around the box and the finishing have been excellent. They just need to continue this going into the second period. Oh, in with a chance! Hei. That is not going to do. Well wide of the target. Todella surkeita ratkaisuja tulee koko ajan, mutta Tony. Might really be able to trouble them here. Dangerous ball. Not all that convincing defensively. Ei, nyt ei kannattaisi yksin kyllä mennä. Yksin ei kannattaisi mennä, kun noi pääsee tulee tuolta. Ja nyt ei maalia tähän.
vasta toinen pelitilanne maali, tai ylipäätänsä maali. Meidän joukkueen maalille, mutta tilanne on kyllä aivan päivänselvästi se, että 2-1 ei tule riittämään meille. Ja ensimmäinen puoliaika alkaa olemaan siinä. Päästetäänkö siellä vielä? Ei päästetä. 2-1. Mä en muista, onks nää kaksosasi. Harmittavaa, kun toi kamera on nyt sen verran väsähtänyt, että tehän mä sitä kyllä vielä, mä en vaan yksinkertaisesti pysty ottaa, se on niin tärkeä lenkki mulle siellä. Oho. Mä ajattelin, että en ihan voinut laillinen tommonen olla. Ei auta, nyt. Nyt purkuu. This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart. Yeah, he's done okay. Oh, Stuart, they might be onto something here. It's got to be. Ei oikein taas tiennyt, että mitä tekisi, ja sitten tekee tommosen huonon ratkaisun. Well, that save could be the turning point here, because they've been second best all over the pitch up to now. Josh da Silva. Ei, nyt me hävitään kaikki kaksinkamppailut. Christopher Ayer, and players waiting in the center, and dispossessed. Joo. And the referee takes exception to the challenge, free kick. Tremendous intuition to win it back. Well, the outcome is a free kick here. Ei, mä en tota kameraa vielä kyllä, en vaan vaihda. They will now make use of the substitutes bench. Nyt oli loistavaa torjunta siellä. Trying to pick out a teammate. And the danger is averted. What a shame that he couldn't find the target from there. Se on nyt ihan päivänselvää, että 2-1 ei tule riittämään, jos mä vetäydyn kuoreeni, mutta Ansu Fati. Well, he went strongly into the challenge and the result is a throw-in. This looks promising. Can he find the angle? Mitä? Nyt mä voin vaihtaa kameran pois. Siis nyt on kova jätkä. Ei morjes, mikä jätkä siellä on. Tehdään tossa täysvaihdot saman tien. Skyttä saa nyt tällä kertaa jäädä sitten. Aivan. Siis sanattomaksi vetää tää jätkä. Yksin pyörittää valioliigajoukkueen pelaajat nippuun siellä. Kattokaa. Nippuun, vapaaksi ja aivan yläpömpeliin. Siis mitä vetoja. Tää on tämmönen kamera show. Nyt voi hyvillä mielin tulla sieltä huilimaan. Sit vaan oma pää nyt puhtaana. Nyt täytyy vaan sitten. Jensen. Nyt täytyy vaan malttaa sitten. Kummalle se nyt tuli? Meille.
Time for a change then. Running with the ball confidently. And offside. Well, close one. No, ei se nyt paljon paitsi jos se on ollut. No jaa, oli se nyt yllättävän paljon. Johan Wisa. Mutta noin niinku lähtökohtaisesti jo täytyy sanoa, että tässä voi olla niinku äärettömän ylpeä siitä, että ollaan nyt sitten 3 sarjaporrasta alempana ja tehdään 3 maalia tämän tason joukkueelle, niin onko paitsi jo. Miksi se otti sen silti? Ei kun me saatiin vapaari. Oi, mikä harhautus. Vähän jäi vapaaksi kuin vajaaksi toi keskitys. Nyt päästä sitä. Tuleeko kortti? Tulee. Well, it was apparently a bookable offense. Well, no debate over that one. It's a yellow card all day long. No, siinä nyt vähän yllättäen pääsivät tulemaan, mutta alkaa olemaan pelikello sen verran, että alkaa itsellä ole jo usko voittoon aika kova, mutta se nyt ei tietty vaadi, kun oi, siellä on nyt maalitolpautta äijää pelastamassa. Ja paitsi. Tuo on tullut monta paitsi jo. Nyt pojat mennään taas. Ja 4-1. Siinä oli. Me voitettiin tämä matsi. Nyt se on sitten jo aivan 110% varmaan. Ja niin kuin en olisi uskonut. Ja se alku vielä näytti, että me ollaan niin pahasti vastaan tulijoita. Oltiin kyllä ihan. Neljä maalia valioliigajoukkuetta vastaan. Joo, ei ole mikään Manchester United tai City tai Liverpool tai vastaava, mutta the cusp of the final whistle and the home side really prospering today. Stuart, interested to get your take. Well, the result has never really been in doubt, has it? They've created so many chances with some brilliant attacking play. Kylmä viileesti siitäkin. And fed forwards. And the keeper has possession on it. Ja paitsi jo. Well, it would have been a chance, but the run was mistimed offside. Ja vaikka tämä olisi kaksiosainen ja mentäisi vielä vieraisiinkin, niin nyt on niin iso ero, että ollaan aika vahvoilla. Ei ihan kauheita selkäsaunaa oteta, niin ollaan jatkossa silti. Mä en muista, miten tässä menee nää. And the referee has decided to add on a minimum of 5 minutes. Oho. Just missing narrowly on the volley. Well, it's a fantastic effort. Difficult technique, but he caught it so well. He's unfortunate. Sit lähtee pitkä. Oh, he's given us away.
siellä meidän kotiyleisön mylviiko tajuaa, että eka kertaa tällä kentällä pelataan valioliigatasosta joukkuetta vastaan ja sieltä tuli kotijoukkue repee riemuun. Ilmeisesti päästiin seuraavalle kierrokselle. Mun nyt vähän ohi, mitä toi selostaja tuossa sanoo, mutta Kamaralla kaksi yritystä, kaksi maalia. Käytännössä voidaan sanoa, että nyt oli Kamara show. Ja se oli 6 minuuttia pelattuna siis aivan siinä alkuun, niin olihan se kyllä nyt aivan uskomaton niinku. Mennään taas katsoa tuolta. Kamara 8, ottelun paras pelaaja todennäköisesti, kyllä. Harhautuksia ei tullut tällä kertaa kuin 6 kappaletta, mutta onnistumisprosentti oli 100 ja syöttäjiäkin vaan 4. Mutta 2 laukausta, 1/4 koko joukkueen laukauksista. Nyt oli kyllä niinku. Ja taas kerran oli kova spurttaamaan ja juoksemaan siitä huolimatta, että oli väsynyt jo niinku ottelun lähdettäessä. Ja kattokaas kyttää. Maali ja 2 maalia johtanutta syöttöä, niin ei vitsi. Nyt oli oikein kunnon suomalaisilta sitten. Tää oli kyllä kova ja nyt kyllä niinku oli hurja. Katsotaas mitä siellä. Ei nähdäkään mitä siellä muilla oli. Oli käynyt, käydä ne katsomassa tuossa sitten vielä. Hyökkäys oli toden totta maailmanluokkaa tällä kertaa. Ja tällä kertaa voidaan kyllä sanoa, että niin kuin tulokset kyllä niin kuin imartelee meitä vähän liikaa, että kyllä niin kuin kyllähän siinä me oltiin aika alta vastaajia monessa paikassa, että siinä ei vaan yksinkertaisesti saanut sit vastustaja maalia tehtyä, mutta katsotaan täältä Carabao Cup. Round 3. Siellä on Evertoni tippunut, Southamptoni tippunut. Liverpool joutunut menemään peräti rankkareille asti. Stoke tippunut, sekin ehkä pieni yllätys kuitenkin. Ja Arsenaalikin mennyt rankkareille asti, vaikka nyt molemmat Liverpoolin kanssa jatkoon pääsivätkin, niin vähän turha tiukoille mun mielestä ton tason joukkueelle. Siellä on pelattu taas ollaan B-luokan joukkueella. Noitte, jotka sitten vielä pelattu. Okei, sieltä on tullut vähän. Scouttien raportteja käydään sitten vähän katselemassa. Ilmari Niskanen, no tämä me voidaan varmaan aika lailla unohtaa sitten. On vähän heikon tasoinen jätkä. Kun Saalo, niin olisi meille tuommoinen varmaan ihan ok taso pakki. 7-6 on nyt jo. Se onkin meillä tuolla Nuno Mendes. No siinä on kanssa. No Petri nyt tietty olisi. Mä en saa tämmösiä hankittua meidän joukkueeseen millään. No oikeastaan tuo Ilmari Niskanen on nyt ainut sitten, kun on semmoinen, että se me otetaan kyllä tuolta pois. Pohjanpalo ei saada meidän joukkueeseen millään. Tuossa tulee toi
hetkinen, missä kuussa me nyt mennään. Mä oon täällä ihan alkupuolella vasta. Me ei kyllä näitä saada käytännössä. Nämä kaikki lainaa jossain muualla jo. Ei vaan saada. Tuonne vasemmalla meillä on jo kyllä kaveri, mutta tarvittaisi joku maalivahtikin. Ei se sit auta, ei me saada niitä. Tässä on saava hemmetin monipuolisellainen jätkä. Pyydetään nyt noihin vielä sitten toi arvio, mutta ei me oikein nyt saada sieltä ketään mistään hankittua, mutta eipä siinä, päätellään tämä video tähän, oli hieno voitto, se on nyt morjesta.